Valtavalo on energiatehokkaisiin valaistusratkaisuihin erikoistunut yritys. Joo, Valtavalo aloitettiin 2008 ja ensi alkuun meillä oli tuommoinen OEM-valmistaja Kiinassa. Tavarat tuli meidän autotalliin ja siitä se homma sitten lähti. Homma kasvoi aika nopeasti. 2010 tultiin siihen tilanteeseen, että liikevaihto oli kertynyt ja isoja asiakkuuksia sen verran, että oli pakko alkaa siirtämään tuotantoa Suomeen. 2012 käynnistettiin täysautomaattinen linjasto täällä Kajaanissa ja Kiinassa tehtiin manuaalisesti tämä kokoonpano. 150 ihmistä oli linjalla ja nyt tällä hetkellä yksi ihminen pystyy tekemään enemmän kuin sillä apuna täysautomaattinen robottilinjasto. Moderni automaatiotekniikka ja robotit mahdollistaa sen, että tänä päivänä mikä tahansa tuote, jota tehdään sarjoissa, kannattaa valmistaa omassa maassa. Meillä on linjastoon yhdistetty täysin automaattinen testausprosessi, joka tarkoittaa sitä, että me testataan kaikki valotekniset ja sähkötekniset ominaisuudet automaattisesti jokaisesta putkesta. Tämä taas puolestaan tarkoittaa sitä, että putkessa on mukana sarjanumero ja QR-koodi, jolla ne pystytään jälkikäteen katsomaan, että mikä oli tuotteen spektri tai kaikki tallentuu tietokantaan, josta niitä voi myöhemmin poimia. Valtavalla on kasvanut todella nopeasti, 20-50% liikevaihto vuosittain. Ja nyt tavoitteena olisi vielä ulkomaiden valloituksen myötä vielä kiihdyttää tästä kasvuprosentista. Valtavalla asiakkaita on kaikki sellaiset toimijat, jotka on aikaisemmin polttanut loisteputkia. Tyypillisesti haetaan energian säästöjä, mutta myöskin valon laatumerkkaa. Valtavalla tulee keskittymään ennennäkemättömään laatuun tuotteissa myöskin jatkossa. Meillä on pitkät käyttöajat tällä hetkellä, markkinoiden alhaisimmat elinkaarikustannukset, pitkät takuajat ja tietysti tämän kaiken mahdollistaa oma kotimainen tuotanto.